sitten. Sanoks Ville, että näkyy? Joo, näkyy hyvin. Jees. Eli tervetuloa. Mun nimi on Katre Saaremäel. Toimin Varsinais-Suomen TE-toimistossa työkykykoordinaattorina. Ja joo, sitten... ja mä oon Ville Hokkanen ja kans Katren työparina työkykykoordinaattorina. Ja ollaan vuodesta 2021 alkaen toimittu työkykykoordinaattoreina täällä Varsinais-Suomen TE-toimistossa. Vai 20? Joo, 20. Muutama vuosi häviää. No joo, mutta kerrotaan teille sitten, mitä ollaan ehkä hiukan tehty sitten täällä Varsinais-Suomen alueella niin kuin liittyen osatyökykyisten työllistämiseen. Ja tuossa vähän näkyy taustaa, että miksi me ollaan ylipäätänsä olemassa. Niin tällä hallituskaudella oli työkykyohjelma, joka oli TEMin ja STM:n yhteinen projekti, ja sieltä tuli erilaisia rahoituksia sitten eri alueille, ja TEMi sitten myönsi 15 eri alueelle rahoituksen TE-toimistoihin, työkykykoordinaattoreihin, ja ollaan sitten valtakunnallisesti tehty jotain oikein, koska tämä määräaikaisuudet päättyisi tuossa viime vuoden lopulla, ja tämän vuoden alusta voidaan ylpeänä sanoa, että ollaan yksi TE-toimistojen palveluista, eli meillä on ihan TE-toimiston palvelu nimeltään työkykykoordinaattorit. Meillä on valtakunnallista toimintaa, meitä on tällä hetkellä 37 kaikissa eri 15 eri TE-toimistossa, ja osa tekee töitä työnantajien kanssa ja osa sitten osatyökykyisten työhakijoiden kanssa, mutta se osatyökykyisten työllistäminen on varmaan se yhteinen aihe sitten. Tämä ei liity millään tavalla työkykykoordinaattorikoulutukseen, eli meistä osa on sen suorittanut ja osa ei, mutta tavallaan ollaan sitten TE-toimiston puolella ja siitä niin kuin mun ja Villenkin sitten olemassaolo on tänne Varsinais-Suomeen vakinaistettu ja varmistettu. Joo, eli mä toimin tosiaan työnhakijoiden työkykykoordinaattorina täällä Varsinais-Suomessa. Eli meillä on jaettu sillä tavalla, että Katre, niin hänen vastuualueensa on yritykset, ja mä oon sitten mulla vastuualueena sitten henkilöasiakkaat. Ja tämä toimii niin hyvin, eli mulla on sitten omia asiakkaita, multa saa pyytää konsultaatioapua, voidaan vinkata, että jos tulee jotain paikkoja, niin täällä olisi hyviä osatyökykyisiä. Eli tämmöisen, ja sitten menee Katren kanssa, pidetään näitä verkostoja, kehitetään TE-toimiston toimintaa yhdessä, eli aika pitkälti tehdään myös paljon niin kuin yhteistyötä keskenämme, vaikka vähän eri vastuualueet onkin. Ja sen haluaisin sanoa, että täällä on ilmeisesti ympäri Suomen kuulijoita, niin meillä ehkä työkykykoordinaattorit eroavat monesta alueesta sillä tavalla, että meillä on kuntoutusneuvojat täällä Varsinais-Suomen TE-toimistossa, jotka hoitaa sitten enemmän näitä eläke- ja kuntoutusasioita. Ja itselle on jäänyt tämä työllistäminen sen saadaan tässä osatyökykyisyyden kentällä. Eli meillä on sitten ihan omat asiantuntijat sinne kuntoutuksen maailmaan. Ja tuossa, kun tämä laitetaan jakoon, niin tuossa on vielä videoesittely Villen palveluista, jos joku haluaa sitten erikseen vielä katsoa. Eli ollaan tehty sellainen. Sitten tosiaan olen Katre ja palvelen työnantajia ihan samalla tavalla, eli koitan sitten saada osatyökykyisille työpaikkoja Varsinais-Suomen alueella. Ja tehdään tosiaan Villen kanssa yhteistyötä, haetaan sitä matchia ja tehdään paljon verkostoyhteistyötä sun muuta. Tästäkin näkyy semmoinen 10 minuutin videoesittely musta, eli jos joku työnantaja on kiinnostunut tai haluaisi tietää, mitä tekee, niin tuossa sitten on ne. Haluatko sä tämän sanoa? Joo, eli meidän tehtävänkuva aika lailla nollasta silloin vuonna 2020 ei 2021, niin luotiin sitten ja alettiin sitten, niin Katre oli jonkun aikaa ollut yksin ennen kuin tulin sitten hänen vastinparikseen, niin ruvettiin miettimään, että miten niin kuin TE-toimiston näkökulmasta, että ketä ne osatyökykyiset sitten oikeastaan on.
niin päädyttiin, että osatyökykyinen on henkilö, jolla on käytössä osa työkyvystä ja halu tämän työkyvyn käyttämiseen. Esimerkiksi just vammaiset, pitkäaikaissairaat, vakavasta sairaudesta toipuvat, elämänkriisin kokeneet ja niin ja sitten, että osatyökykyisiä voi myöskin olla pitkäaikaistyöttömät ja niin tosiaan siinä, että jos se pitkäaikaistyöttömyyskin on sitten niin laskenut sitä työkykyä. No, minkälaisia asiakkaita sitten, niin mitä vammaa sairautta heillä on, niin se aika usein on mielenterveyshäiriöitä, oot loppuun palannut pahasti työssä, oot käynyt mukautetun opiskelun ja lähdet hakemaan työpaikkaa, paljon vaikeampi löytää kuin sitten muut opiskelun päättäneet. Oot ollut isossa leikkauksessa toipuminen, tarvitaan vähän kevyempää työtä. Sitten iän tuomat sairaudet, nivelien kulumat, tämmöiset, niin on myöskin vahvasti osatyökykyisyyttä. Ja tosiaan sitten, että yksi iso osa, ketä on tullut meille tänne TE-toimistoon enenevissä määrin, että on kehitysviiveellä, kehitysvamma omaavia henkilöitä, jotka voi olla ihan pysyvällä kokoaikaisella työkyvyttömyyseläkkeellä, mutta haluaisi töitä tehdä. Niin he on yksi iso ryhmä, ketä me yritetään auttaa sitten niin löytämään se sopiva työpaikka. Ja tosiaan, kun me ollaan TE-toimisto, niin meillähän totta kai ilmoittautuu tosi paljon erilaisia ihmisiä. Et me ei voida niin kuin olla hirveän kapeakatseisia siitä, ketä on osatyökykyinen, koska se voi olla ihan joku henkilö, just kenellä on vaikka migreeni tai jotain, että ei sen niin kuin ihmeellisempi. Et aika kevyellä tavallaan vaatimuksilla me työllistetään. Et varmaan se motivaatio on meille se niin kuin kaikista tärkeä, että on ihminen, joka haluaa tehdä töitä. Niin sit, voidaan siinä auttaa. Kyllä, ja tähän sitten saatiin tietenkin avuksi sitten vielä tuo Työkanava Oy, joka auttaa niitä kaikista vaikeimmissa työmarkkina-asemassa olevia. Joo. No, mä voin tuosta Varsinais-Suomen työkykyverkostosta sanoa, että meillä ei Varsinais-Suomessa ollut tällaista työkykyverkostoa. Mä en tiedä ainakaan ennen kuin me tultiin, varmasti jotain ehkä voisi olla, mutta ei sillä niin kuin mitään semmoista hallittua tai tälleen. Niin me päätettiin, että meidän täytyy varmaan semmoinen niin kuin meidän alueelle rakentaa. Ja mietittiin, että me voitaisiin olla varmaan ihan hyvä, niin kuin kun ollaan TE-toimistossa töissä, niin se koolle kutsuja. Ja tavallaan sitten, kun korona tuli, niin se myös mahdollisti sen, että verkossa ja Teamsissa voidaan tällaisia rakentaa. Ja se lähti alussa silloin 2021, eli 2 vuotta sitten ihan lapsen kengistä, että olisiko me ensimmäisen kokouksen kutsuttu alle 100 jäsentä. Ei me tiedetty, ketä pitää kutsua ja kenelle lähetettiin vaan. Ja katsottiin, että pidettiin tämmöinen alkuinfo, että no, että jos ei tämä ole sulle oikein, niin ehkä sun kollegalla tai jollekin muulle tavallaan oikeaksi. Mutta ajateltiin, että tämmöinen pitäisi olla. Sitten esimerkiksi taas tietää, että Pohjanmaalla ja vaikka Pirkanmaalla on niin kuin tällaiset työkykyverkostot toiminut jo niin kuin vuosia, mutta meillä Varsinais-Suomessa ei ollut ja koettiin, että tämä on niin kuin varmasti sellainen tarpeellinen, että voidaan tiedottaa erilaisista jutuista ja saada vähän niin kuin keskusteluakin siellä. Haluatko Ville tästä vielä jotain sanoa? Joo, nyt se toimii ihan. Joo, nyt toimii ihan. Että 2 vuotta me ollaan tätä jumpattu ja kehitetään edelleen. Tällä hetkellä se on tämmöinen 4 kertaa vuodessa pidetään tämmöinen 1,5 tunnin Teams-aamu, ja se on tiedottava, eli paikallisista, valtakunnallisista asioista. Justiin tuossa eilen mietin, että kun palkkatukiuudistus meni läpi, että saataisiko me esimerkiksi palkkatukiyksiköstä sitten puhumaan seuraavaan kokoukseen, kun siitä tiedetään sitten vähän enemmän, niin asiantuntija. Eli yritetään pitää meidän verkosto ajan tasalla, mitä osatyökykyisyyden kentällä tapahtuu. Ja tosiaan niin yritetään sitten vahvistaa sitä vielä, että osallistujat sitten osallistuisi tähän enemmän, että siellä on Teams-alustalla, jossa voi kysyä kaikkea osatyökykyisyyteen liittyvää, kun siellä on monesta eri organisaatiosta henkilöitä ja voi olla, että se vastaus löytyy sieltä
helposti ja sitten kaikkien saatavilla sen jälkeen. Eli sitä ehkä yritetään vielä vahvistaa, että olisi sitten enemmän vuorovaikuttavampaa se keskustelu, että näissä niin kuin nämä Teams-kokoukset itsessään on hyvin tiedottavia, mutta että muuten tulisi tämmöistä keskustelua enemmän. Joo, ja tavallaan alussa oli tosi paljon ongelmia siinä, että kun siinäkin on se, että pitää olla lupia ja ei saako pitää rekisteriä, ei saa, ja pitää pyytää erilaisia lupia, saako pitää listoja, missä nämä yhteystiedot näkyy. Et nyt meillä on niin kuin Webpropolis tosi selkeä, kun joku ilmoittautuu niin kuin sinne verkostoon, niin lähtee saman tien Webpropol-linkki, että ihminen antaa omat luvat, että mitä saa näkyä missäkin, ja antaa luvan, että saadaan pitää hänestä rekisteriä. Eli tavallaan me ei tehdä mitään laitonta, mutta tämäkin oli alus varmasti tehtiin vähän laittomuuksiakin, mutta sitten korjattiin ja nyt se niinku toimii ihan ok, että tämä on hyvä asia. No sitten lähdettiin myös sitä työnantajayhteistyötä alueilla kehittämään, eli sehän lähti myös nollasta, kun mut palkattiin oikeastaan, mulla annettiin vaan, että nyt pitäisi työnantajilta saada työpaikkoja osatyökykyisille, että se oli varmaan se ainut neuvo, että sitten jotenkin hirveä miettisinkin ennen kuin Ville tuli vastinpariksi, että millä tavalla, niin kuin tavallaan haluaa lähestyä yrityksiä, sitten kuitenkin tehnyt ennen yritysyhteistyötä, tietää, että ei ne nyt hirveästi halua välttämättä lähteä joustamaan ja mistä niin kuin näkökulmasta tulla ja mistä mä saan ylipäätänsä kontakteja ja mistä mä saan niitä niin kuin tavallaan yrityskäyntejä, niin jotenkin itse näin, että meillä on niin kuin TE-toimistossa yritysneuvojia ja sitten kunnilla yritysneuvojia, jotka palvelee alueen yrityksiä, heillä on hallussa. Et jotenkin sitten ajattelin, että mä en lähde niin kuin tuosta noin vaan soittelemaan ihan kenellä vaan yrityksille. Ja tietty täytyy kunnioittaakin heitä, joilla on jo ne omat asiakkaat, niin tavallaan tein itsestäni sitten TE-toimistoyritysneuvojen ja kuntien yritysneuvojen tavallaan palvelun. Eli tavallaan, että jos he juttelevat yrittäjän kanssa ja kokee, että osatyökykyisten työllistäminen voisi olla mahdollista, niin sitten he vinkkaa siitä mulle. Ja oikeastaan kaikki mun yrityskäynnit on melkein tullut tätä kautta ja niitä tulee ihan tarpeeksi. Mä päivitän heille materiaaleja, joita he voi jakaa sitten työnantajille. Ja ehkä jotenkin ajattelin myös sen, että haluaisin olla sille että miksi työnantaja palkkaa osatyökykyisiä, että sehän palkkaa, niin kuin jotenkin haluaa, että myös työnantaja hyötyy siitä, ettei se ole semmoista ylipuhumista, että tämän yhden ihmisen ottamista, se on kauhean raskasta kaikille ja työnantaja ei halua ja ketään ei onnistu, että jotenkin pitäisi olla, että se työnantaja itse on niin motivoitunut ottamaan sen osatyökykyisen, niin sitten jotenkin lähti siihen, että lähdetään sitten toi työvoimapula niin kuin edellä, koska siinä vaiheessa työnantaja on jo valmis tekemään itsekin joustoja. Ja tällä tyylillä oikeastaan niin kuin on tarpeeksi työpaikkoja, ei ole sille, että tarvitsisi tehdä tällä hetkellä ainakaan mitään sen ihmeellisempää. Sitten kun tapaa työnantajan, niin meillä on TE-toimistossa ihan jäätävä määrä kuitenkin erilaisia palveluita. Mä aina esittelen työnantajalle, kerron mitä nämä niin kuin tarkoittaa suomeksi ja yleensä työnantaja valitsee näistä semmoisen jonkun palvelupaketin, että mitä hän haluaa, että haluatko hän antaa piilotyöpaikkaa vai haluatko hän pitää infotilaisuuksia tai haluatko hän hakea jotain todistuksia tai palkkatukea tai ihan mitä vaan tai haluatko hän pitää vaikka jonkun T-liven meillä, että näistä sitten niin kuin muotoilen jonkunlaisen paketin heille ja meidänhän palvelut TE-toimistossa on ilmaisia työnantajille. Tosiaan tämä on sellaista ratkaisukeskeistä työnantajien suuntaan ja oikeastaan lähdetty sitten varmaan sellainen eri tavalla kuin ehkä muualla Suomessa, että yleensä on se osatyökykyinen, joka tarvii työpaikasta, haetaan se työpaikka, mutta kun sitä on niin, kuin niin paljon tätä toimintaa, niin sitten jotenkin ajattelin, että lähdetään niin kuin vastakkaiseen suuntaan, että työnantaja kertoo, millaisia osatyökykyisiä he voi palkata. Eli käydään heti siinä jo läpi, että esimerkiksi vaikka nyt kerroshoitajat, niin työnantaja sanoo, että ei saa olla mitään niin kuin selkävaivaa tai nivelvaivaa tai tämmöisiä fyysisiä vaivoja, mutta esimerkiksi voi olla ihan hyvin niin kuin mukautetun koulun käynyt tai kehitysviiveen omaava henkilö, että saa työparin. Eli tavallaan käydään niin kuin silleen, että se työnantaja määrittelee ne. Joten sitten niinku haetaan ehkä sitä, että sieltä tulee se, niinku, että kun on ehdokkaita ja heillä on ehtoja, niin sitten on työnantajalla tarjota jotain, niin he sitten kohtaisivat. Mutta tämä on niinku toiminut ainakin tähän mennessä ja tämä on myös sellainen, että näitä voidaan aina muuttaa, jos ei joku asia toimi. Ja näitä on nyt tässä matkan varrella muutettukin.
Sitten tosi paljon käytetään tai markkinoidaan tätä ratkomallia, eli tämähän on niin kuin Vamlaksen tämmöisen, tai siis tämä on niin kuin tosi nopea ratkaisu työvoimapulaa, sieltä haetaan tämmöisiä perustehtävistä avustavia tehtäviä ja sitten niihin voi palkata osatyökykyisiä. On auttanut tosi monia työnantajia niin kuin muotoilemaan nämä tehtävät, vaikka sanotaan nyt sote-alalla, niin voi olla semmoinen, että saadaan niin kuin osastoavustaja tai joku avustaja siinä tekemään sellaisia tehtäviä, mitä lähihoitajan ei tarvitse välttämättä tehdä. Mutta tämä on ollut oikeastaan lähes kaikilla työnantajilla niin kuin siinä palvelupaketissa, että tällaisia tehtäviä sitten haetaan. Ja tosiaan me voidaan sopia työnantajan kanssa tällaisesta piilotyöpaikasta, missä haetaan just erilaisia ehdokkaita heille. Ja yleensä mä ja Ville sitten niinku hallinnoidaan niitä, että mä oon yhteydessä työnantajapäin ja Villellä on sitten niitä ehdokkaita siellä hallussa, että tehdään sillain niinku yhteistyötä. Tai sitten mitä mä ehkä nykypäivänä suosin enemmän on tämmöinen non-stop-toimintamalli, että jotenkin huomannut nyt, että kun tekee yhden yrityksen kanssa, missä on yksi työpaikka, niin se on tosi paljon raskaampaa työllistää osatyökykyisiä kuin se, että non-stop-mallilla on silleen, että on isompia yrityksiä, joilla on sit niinku ovet auki aina sinne. Että aina kun löytyy oikeanlainen henkilö, niin se pääsee sinne. Nämä on niinku, näiden tämmöisten neuvottelut voi kestää työnantajan kanssa jopa vuodenkin, mutta sitten kun erilaisia neuvotteluja samaan aikaan voimassa, niin sitten ne kuitenkin tuottaa hyvän tuloksen, mutta jotenkin koen, että tämä on semmoinen ihan kiva. No sitten tuosta voisi sanoa vielä, että sitten yritin perustaa tänne Varsinais-Suomen tämmöistä työnantajaverkostoa, vähän niin kuin meidän toi työkykyverkosto, aivan pieleen mennyt koko juttu, meillä oli siis STM-hankkeen kanssa, täällä oli kaveria jätetä hankkeen kanssa, oli Sanna Leminen ja pidettiin kanssa tämmöinen info ja pyydettiin työnantajia mukaan ja eihän se lähde mihinkään. Eli siinä voidaan todeta se, että ollaan koitettu tätä. Mä sain hirveästi tuolta varmaan sitten 33 tuli sinne, niin varmaan 30 työnantajaa halusi mukaan tehdä yhteistyötä, mutta kaikki halusi tehdä henkilökohtaista yhteistyötä vaan mun kanssa, että ei heitä kiinnosta mitään niin kuin muilla työnantajilla menee. Eli tavallaan voidaan kyllä todeta, että kiva, että koitettiin, mutta ei. En tiedä, mä olin vähän pettynyt tähän yhteistyöhön, mä luulin, että lähtee ihan tosi hyvin, mutta ei heitä, he on vaan kiinnostuneet sitä omasta yrityksestä tietenkin. No sitten tuohon voisi sanoa, että mistä tämä Trello ja kaikki on lähtenyt, on se, että meillähän niin kuin alkoi tulemaan sitten silleen, että meillä tulee työpaikkoja ja sitten meillä on TE-toimistossa osatyökykyisiä tai jollain palvelutuottajilla osatyökykyisiä, yhdistyksillä osatyökykyisiä, mutta sitten jotenkin, että no miten me nyt saadaan nämä sitten kohtaamaan, että ruvetaanko me vetämään jotain Excel-taulukkoa siihen. Selkeä oli se, että se verkosto, joka meillä on nyt rakennettu, niin heillä on ne osatyökykyiset ja esimerkiksi tämä just, että jos osatyökykyinen tulee TE-toimistosta, niin se realistinen työllistyminen on niin pieni, koska se ei ole niin kuin, tavallaan, että osaako se selittää paremmin, Ville? Joo, eli koska meillä on, ne on TE-toimistoasiakkaita kyllä, ne ketkä tulee sieltä verkostojen kautta, mutta että me halutaan ne aktiiviset osatyökykyiset, eli tavallaan ne, jotka on lähtenyt jo palveluun, etsii niitä ratkaisuja. Eli ne, jotka oikeasti haluaa työllistyä, niin me halutaan ne ja sitten ne työpaikat kohtaan. Koska meillä on kauheasti kuitenkin sitä porukkaa, joka ei ole valmis nyt työllistymään. Eli TE-toimistolle usein, koska me ollaan viranomainen, joka voi katkaista heidän rahansa, niin sanotaan, että totta kai haen työtä. Mutta se, että nämä on osoittanut jo jollain tavalla, että he on aktiivisia, niin se onnistumisprosentti on 10 kertaa parempi kuin että semmoinen osatyökykyinen, kenellä on vamma, sairaus merkattu meidän järjestelmiin ja lähdetään sitä suoraan sitten, vaikka hän vastaanottaa koko aika työtä ja totta kai sanoo viranomaiselle, että rahoihin ei tule katkosta, että näin on. Se on 10 kertaa parempi todennäköisyys, jos joku yhdistys, työhönvalmentaja ohjaa sen meille, että se oikeasti haluaa töitä, se on tehnyt se asia eteen jo aika paljon, että se työllistyisi.
Niin, ja meidän parhaat ehdokkaat tulee nimenomaan kuntouttavasta työtoiminnasta, palkkatukityöstä, yhdistyksistä, työkokeilusta, yhdistyksistä, työhönvalmentajilta meillä, että niin kuin tavallaan on. Mutta tosiaan mietittiin tätä ja sitten mietittiin, että no, onko se joku Excel-taulukko, sitten kaikki pitää olla anonyyminen ja kauhean vaikea oli siinä. No sitten tämä Trello-alustahan on tämmöinen, ja sitten täytyy just miettiä sitä, että miten sä saat johonkin alustaan silleen, että niitä voi tulla eri organisaatioista, kun tosi paljon vaikka meilläkin on jotain, mikä pystyy rakentamaan TE-toimiston sisään. Mutta sitten Trello on sellainen alusta, joka, mitä monet ihmiset esimerkiksi käyttää omana työkalenterina tai to-do-tehtävinä tai jotain, että monilla on tämmöinen jo käytössä. Ja tämän saa ihan puhelimenkin ja siellä on niin kuin aika semmoinen kiva visuaalinen ja toimii hyvin. Et lähdettiin sitten kokeilemaan sitä, että no mitä jos laitetaan niin kuin työpaikkoja näkyville ja pyydetään tänne alustalle kaikki ne, ketä meidän siellä verkostossa on. Et jos lähdetään kokeilemaan, että tässähän on niin kuin erilaisia työpaikkoja, että niitä voi olla esimerkiksi mitä multa tulee tai sitten voi olla meillä TE-toimistossa olevia, mutta niin kuin meidän järjen mukaan me lajiteltiin ne niin kuin erilaisin. Me voidaan kohta näyttää, miltä se näyttää sitten ihan fyysisestikin siellä. Mutta tavallaan lähdettiin kokeilemaan sitä, että olisiko tämän avulla niin kuin mahdollista saada niitä ehdokkaita ja niitä potentiaalisia. Miten me voitaisiin saada se verkosto niin kuin käyttämään tätä ihan heidän kännyköistä. Tai paras on joku kännykkä just, koska sit pystyy missä vaan käyttämään tätä ja katsomaan, missä on asiakastapaamisessa. Joo, ja tähän näin niin kuin se kohtaanto-ongelma oli se suurin, eli mulla saattoi olla hyvä siivousalan työntekijä Somerolla, kun Katrella oli se hyvä työnantaja uudessa kaupungissa, ja siinä on melkein 200 kilometriä välissä, ja ehkä mahdollisesti vielä tarjotaan osa-aikatyötä, että mulla oli hyvä ehdokas ja Katrella oli hyvä työpaikka, mutta ne ei siitä huolimatta mätsänny. Eli me tarvittiin niin kuin lisäapua tähän mätsäämiseen. Ja nimenomaan just se, että se verkoston kuuluu kaikki Varsinais-Suomen alueelta. Että kyllä me käytiin niin kuin läpi, ketä me kutsuttiin sinne, niin kuin, että tavallaan joka alueelta olisi jotakin niin kuin kontaktia ja tähän Trelloon myös. Ja sitten tämän nimeksi nyt tuli osatyökykyisten match. Me lähdettiin kokeilemaan tätä. Että millä tavalla tämä voisi toimia, ja totta kai siis tämmöiset ei kaikki aina toimi todellakaan, mutta tämä nyt jostain syystä lähti ihan hyvin toimimaan, ja on toiminut tähänkin mennessä. Voin kohta just fyysisesti näyttää, tämä on siis, näytetään kohta tosiaan, miten se fyysisesti toimii. No sitten meillä on myös se, että ollaan tultu tässä työpaikkojen kohdalla vastaan siihen, että aina tarvii niin kuin, se osatyökykyisen työllistäminen, se vie niin paljon aikaa. Ja meillä niin kuin tavallaan, että kun sitten on hankala myös se, että jos kuntouttava päättyy, niin siellä loppuu se ohjauspalvelu, että ketä sitä auttaa, ja työnantajat ihan selkeästi tarvii niin kuin siihen jonkun apurin. Eli mitä puhutaan varmaan sitä vieressä kulkijaa, niin meillä nyt Varsinais-Suomessa oli ihan tosi hyvä tilanne, että meillä on tämmöisiä työhönvalmentajia. Mun mielestä niitä on niin kuin tarjolla pitki Suomeen missä vaan, mutta toki erilaisilla sopimuksilla. Meillä oli aika semmoinen löysä, että yleensä työhönvalmentajia käytetään niin kuin ihmisten työllistämisessä ja about 5 tuntia he saa käyttää, niin kuin se on niin kuin TE-toimisto-ostopalvelu. Mutta sitten me saatiin niinku sopimuksen mukaan se muokattu silleen, että nämä on osatyökykyisille. Se palvelu alkaa vasta silloin, kun se työ tai työkokeilu alkaa tai olisi menossa haastatteluun. Eli me voidaan ottaa silloin siihen se tukihenkilö tavallaan, kun meidän niinku työllistäminen alkaa. Ja se voi kestää jopa vuoden. Eli tavallaan se valmentaja käy siellä työnantajan ja sen hakijan välissä niinku varmistelemassa, että se oikeasti onnistuu se työllistyminen. Ja se ensimmäinen puoli vuotta aina se kriittinen, siinä on se koeaika ja kaikkea, että niin kuin yleensä jos nämä menee pieleen, niin kyllä ne siinä alkupuolen vuoden sisällä menee. Oliko sä laittanut tuosta vielä, että kaikki voi käydä sitten verkkosivuilta katsomassa oman alueen valmennukset vai? Joo, eli TE-toimisto ja paikalliset palvelut, niin sieltä löytyy sitten. Joo, ja kyllä tämä varmaan joka alueella jollain tasolla on käytettävissä. Et me nyt kun tietenkin, kun meidän tehtävä on palvelumuotoilla TE-palvelu uusiksi, niin kyllä me sitten
katsotaan, että nämä olisivat sopivia osatyökykyisille, kun ei osatyökykyistä niin kuin työllistetä 5 tunnilla, ja vaan pistetään eteenpäin, että se tarvii oikeasti sitä. Ja meidän, onneksi meidän 4 palveluntuottajalla on kaikilla osatyökykyisiin liittyvää osaamista, eli tavallaan ymmärretään sitä, että lähdetäänkö sieltä sit ammatillisen kuntoutukseen tai mihin mennään, tai sairauslomalta tai jotain. Et käytiin niitä neuvotteluja. Mutta tuossa on vielä muutama esimerkki tästä jatkuvasta hausta, kun mä tällettis. Eli meillä on muutamia tällaisia isoja työnantajia täältä TE-toimisto tai Varsinais-Suomessa, missä on niinku tavallaan neuvoteltu tämmöiset non-stop-paikat, eli käydään läpi, että millaisia työnantajia voi ottaa, että voi ottaa hyllyttäjiä, voi ottaa kassaa, voi ottaa osa-aikaista, kokoaikaista tai hotelliravintolapuolelle. Et toki niin kuin tavallaan, että me avataan se työpaikka, me pistetään se auki sinne Trelloon ja se on siellä aina auki. Et tavallaan aina kun jollakin tulee ehdokas, on se sitten missä vaan yhdistyksessä tai palveluntuottajalla, niin se voi laittaa ehdokkaan tuonne. Sama meillä on esimerkiksi Ruissalon kylpyläs ja Naantalin kylpyläs on kerroshoitajia, tarjoilijoita, kokkeja, keittiöavustajia, buffet-blokkaajia. Et siellä on niinku neuvoteltu tosi paljon erilaisia tehtäviä. Et tästä on niinku, et mä jotenkin itse tykkään tästä paljon enemmän, koska täällä on niin paljon niitä vaihtoehtoja, on erilaisia. Niin, niin tavallaan kun tällaiset on auki aina, niin sitten niitä menee sille tasaisen tahtiin pikkuhiljaa eri paikkoihin, kun se, että on yksi pieni työnantaja ja sillä on yksi työpaikka siellä, että se jotenkin. Ja sama esimerkiksi meillä oli Varsinais-Suomen sairaanhoitopiirin kanssa tämmöinen, että osastoavustaja, kahvin keittäjä, esimerkiksi vaikka joku vanha sote-ala ihminen, joka ei pysty enää olemaan niin kuin fyysistä lähihoitajan työtä tekemään, niin menee sinne kahvia keittämään sitten vaikka ihan 4 tuntia viikossa tai mitä. Mutta juu, ennen kuin mä annan tuot käytännön kokemuksia, niin mä näytän vähän tätä Trelloa teille. Tossa on. Elikkä mä voin aluksi kertoa tämän oman, eli me ollaan nyt jaettu tämä Villen kanssa sille, että no tossa on ensinnäkin ihan ohjeet, että sitten kun tähän alustalle tulee nykypäivänä, kun sä ilmoittaudut meidän verkostoon, sä saat saman tien tunnukset ja kutsun tänne Trello-alustalle. Ja tämä osatyökykyisten mässä tässä ensimmäisessä on sellaiset työpaikat, jotka on auki ihan niin kuin tällä hetkellä niin kuin meillä. Esimerkiksi avaan nyt tässä, ja nämä on yleensä mun työpaikkoja, mitkä mä oon yritysten kanssa neuvotellut. Esimerkiksi hotellin aamiesblokkauksen Anteli, täällä ihan lukee, että millaista niin kuin osatyökykyistä haetaan, milloin se työ alkaa, millaisilla tunneilla, mitä siellä on ja kenen täytyy ottaa sit yhteyttä. Ja tosi usein meillä on silleen, että mä voin vaikka antaa lisätietoa siitä työpaikasta, mutta sitten ehdokkaat tulee Villelle. Sitten Ville ilmoittaa mulle, että hei, tämmöinen olisi nyt tonne ehdokkaana ja mä laitan se sitten eteenpäin. Ja nämä on siis nimettömiä, totta kai tietty täällä lukee joku Ruissalon hotelli, niin siellä on tasan yksi hotelli, kaikki tietää mistä on kyse, mutta näitä ei saa sitten ilmoittaa niin kuin työnantajaa tässä näin. Sitten mulla on tosi paljon neuvotteluja käynnissä, osa kaatuu, osa ei, ja on halunnut sitten niin kuin verkostoa tiedottaa vähän etukäteen jo sille, että tässä listassa on sellaisia, että jos esimerkiksi on itse vaikka kuntouttavassa työtoiminnassa joku ja miettii, että mitä tekee sen jälkeen, niin sitten voi katsoa, että hei, ehkä tuolta on tulossa tämmöisiä. Tässä on esimerkiksi puhelinmyyjä. Tämä on ollut pitkään mulla, koska mulla on epäselvää. Edelleen he ei tiedä siellä, että onko se provisiopalkka vai onko se sitten niin kuin ihan palkka. Niin jos on provisiopalkka, niin ehkä perutan koko paikan, mutta jos maksetaan tuntipalkkaa, niin sitten voi laittaa hakuun. Mut esimerkiksi Turun osuuskaupan kanssa neuvottelut kesti tosiaan vuode, niin tämä voi olla tässä vuodenkin. Et se on niinku, tai sitten tämä on tässä esimerkiksi tämä henkilökohtainen avustaja, mä laitoin tämän mun mielestä eilen vai edellispäivä, ja tänään sovin viimeiset jutut työnantajan kanssa, niin se todennäköisesti tulee sitten. Sitten mä vaan täältä siirrän sen tänne, ja kaikki näkee ja voivat sitten ottaa yhteyttä. Sitten Ville voi kertoa tästä. Sitten meillä okei. On palkkatukityöpaikat ja työkokeilupaikat. Joo, ja sitten verkosto. Joo, eli palkkatukipaikat TE-toimistossa. Ne on todella hankala hakea asiakkaan sieltä. Täytyy olla suunnitelmassa nimetty, että on palkkatukimahdollisuus. Täytyy sitten olla oikeat työhakukoodit. Eli niin tavallaan työmarkkinatori nykyisillään ei palvele kauhean hyvin, että miten se
osatyökykyisiä palveleva taho saisi tietää, että minkälaisia palkkatukipaikkoja meillä on, koska se on todella, vaikka ne saa jotenkin sieltä, se on todella ongelmallista, ja miten se niin kuin ohjaava taho sitten saa selville, että mitä palkkatukipaikkoja on, että ne ei ole mitenkään julkisesti muuten TE-toimiston palkkatukipaikat niin kuin näy siellä nettisivulla. Niin mä halusin helpottaa meidän verkoston työtä, eli nämä voi olla, että nämä ei hae täällä osatyökykyistä, vaan nämä hakee semmoista työnhakijaa, kuka niin on oikeutettu palkkatukeen. Ja niin mä päivitän näitä sitten, ja niin mä annan sitten, niin kuin, koska ei voida yhteystietoja jakaa ja noin, niin mä annan sitten, niin muuhun ottaa yhteyttä, niin mä annan sitten niin tiedot tälle niin työhönvalmentajalle tai yhdistyksen työntekijälle, että voi ottaa suoraan asiakkaan kanssa yhteyttä esimerkiksi ja tiedustella. Eli siinä vaiheessa, kun minuun otetaan yhteyttä, niin mä tarkastan vielä, että paikka on meillä täällä TE-toimistossa haussa. Eli he ei ole käynyt sulkemassa sitä paikkaa, ja sitten annan yhteystiedot, että hei, laittakaa tonne hakemusta. Ja tämä sen takia, että mä en tosiaan voi pistää kaikkien niin kuin yhteystietoja tänne suoraan tänne Trelloon, vaan mä katson se paikkakohtaisesti, että miten toimitaan. Mutta aika moni paikka on semmoinen, että siellä on suoraan, että voit hakea tähän päivään mennessä suoraan sähköpostilla tätä paikkaa tai soita lisätietoa. Niin se on sen takia, koska tässä oli mun mielestä niin kuin TE-toimistolla semmoista puutetta, että miten nämä palkkatukipaikat täyttyy, jos ei meidän virkailijat sitten ole löytynyt sopivaa ehdokasta. Että ne on ainoat, ketkä ne näkee näin, mutta me haluttiin tuoda tämä yhteistyö tahoille. Ja toinen samalla periaatteella toimii tämä työkokeilupaikat, eli TE-toimisto voi myös työkokeilupaikkoja ilmoittaa, niihin ei osoiteta ketään hakijoita, niin kuin, että pakoteta hakemaan työkokeiluun. Muuten toimii samalla tavalla, eli niitä on tosi vaikea täyttää, niitä aika vähän on, välillä on enemmän, välillä vähemmän, mutta ne on vaikea täyttää, niin hyvä, että verkosto saa tietoa näistä. Ja sitten viimeisimpänä niin lisäyksenä tänne, että meidän verkosto voi sitten itse ilmoittaa niitä työkokeiluja, työpaikkoja tänne. Eli ei tarvita meitä siinä, he ilmoittaa minkälainen paikka olisi haussa, yhteystiedot ja täältä, niin meitä ei tähän tarvitakaan, me ollaan luotu tämä alusta. Sitten kun niin paikka ei ole enää avoimena, niin sitten otetaan oma paikka pois sieltä ja pystyy ihan niin kuin, ei tule mitään viivettä. Sä voit saman tien lisätä sen paikan. Saman tien ottaa pois sen, kun sä oot saanut hyvän työntekijän siihen sun paikkaasi. Joo, eli meillä on tämmöiset 5 palkkia nyt tällä hetkellä. Tämäkin tämä verkosto ja oma, se olisi ehkä voinut heti laittaa, ei vaan niin kuin tajunnut sitä. Joo, sit heti. Se oli, että me ei tajuttu sitä, mutta se on tosi hyvä, niin. Tosi hyvä lisäys tähän. Ja monet verkostot tai verkostossa olevat just yhdistykset sanoikin, että ei kaikki ilmoita TE-toimistoon, että hakee palkkatukea. Sitten ei kaikki edes hae palkkatuella välttämättä. Että voi olla vaikka kuinka paljon paikkoja tai työkokeilupaikkoja ja kaikkea, niin tässä sitten niin kuin tavallaan toivotaan, että he kohtaisivat ja löytäisivät sitä niin kuin vaihtoehtoa. Sitten meillä on täällä myös sellaiset 2 palkkia, jotka on tavallaan semmoiset ehdokkaat, jotka hakee töitä, että tänne voi sitten ihmiset itse laittamme ohjaajat vähän kertoo niin kuin anonyymisti, että minkä tyylinen. Että esimerkiksi jos on sellaista, että täältä ei löydy paikkoja, niin mäkin voin sitten katsoa, että ahaa, että tämmöistä haetaan vaikka, niin sitten mä voin kontaktoida sen alan yritystä. Esimerkiksi täälläkin on veneenrakentajan koulutuksen käynyt, niin tosi vaikea tai tosi hankala, mutta ainahan kannattaa mun sit kysyä, niin kuin, että mä näen, että tuolla olisi nyt tällainen ehdokas. Että silloinhan voi lähteä just tarjoamaan sitä yhtä ihmistä vaan johonkin. Sitten tulevaisuudessa työtä hakevat henkilöt, niin siinäkin on tavallaan, että on laitettu, mä en tiedä kuinka hyvin tämä toimii, mutta tuo ajatus oli siinä sitten tosiaan, että esimerkiksi että tulevaisuudessa vaikka nyt puolen vuoden päästä olisi kuntouttava päättymässä ja tämän tyylinen olisi hakemassa, että se olisi heti. Ja täällä tosiaan tämä on tosi helppo siirtää, täällä on työllistetyt osatyökykyiset ja sitten tehtävät, jotka ei toteutuneet, että nämä yleensä tähän sitten vedän, että ihmiset voi käydä katsoa, mutta tässä on erilaisia työllistettyjä.
että aina siirretään sitten tähän ja sitten jotkut menee pieleen tai ei tule tapahtua. Ja tosiaan sitten on myös mahdollisuus kommentoida näitä. Esimerkiksi täällä on näin, että täällä on sitten joku verkostosta laittanut, että hei, mulla olisi tämmöinen asiakas, joka voisi olla kiinnostunut tästä näin. Niin. Tällaisiin, mutta tämäkin on sellainen, että kaikki niinku tavallaan vielä muuttuu. Nämä alussa oli, meni ihan lasten kengissä, nyt se toimii jo mun mielestä ihan tosi hyvin, niinku ihan niinku hyvin, mutta varmasti voidaan aina parantaa. Ja toivottavasti sitten joskus nämä olisi esimerkiksi kuntakohtaisesti voisiko olla, kun meilläkin Varsinais-Suomessa on Turku ja sitten esimerkiksi Salo tai Uusikaupunki, niin ne on niinku tosi kaukaa toisistaan. Mut et, voisiko sitä jotenkin ajatella, en tiedä. Ja tuosta kommentointimahdollisuudesta haluaisin sanoa sen verran, että pistäkää vaikka @Katre Saaremäel, niin Katre saa sitten niin sähköposti herätteen siitä. Eli tavallaan, niin se, jos pistää näin, että ei ole tavallaan niin kuin laitettu, sitten se hukkuu sinne. Sitten se voi helposti hukkua, että tämä oli varmaan joku vanha tai jotain, mutta et pistää sen @-merkin, niin sitten vaikka Katre Saaremäellä, niin sitten Katre saa herätteen siitä, että nyt sinne on lisätty jotain ja pystyy heti käydä tarkistamassa. Eli ne on semmoinen vähän ongelmallinen, että näissäkin niin suosittelen ennemmin sitä tapaa, että ottaa esimerkiksi muuhun tai Katreen suoraan sähköpostilla yhteyttä, ja jos pistät vaikka sitä palkkatukipaikat TE-toimistosta jonkun auki, sieltä vaikka se, niin eli tässä on sitten, että koska tämä on julkaistu tämä paikka, ja sitten on, että ketä on, eli sitten niin tässä on mun nimi, niin muuhun yhteyttä, että mieluusti sähköpostilla tai soittamalla, että hei, että onko tämä paikka vielä auki. Ja tosiaan tuossa kysyttiin, että miten tämä pysyy ajan tasalla. No ihan mun ja Katren voimilla, että jos me ollaan lomalla tai sairaana, niin ei pysy ajan tasalla. Mutta itsellä on semmoinen tapa, mulla on 1,5 tuntia kalenteroitu joka viikko tämän päivittämiseen. Eli mä käyn kaikki vanhat paikat läpi, onko ne vielä avoimena, poistan ne, mitkä ei ole enää noissa työkokeiluja ja palkkatukipaikoista avoimena, ja lisää uudet. Että se vie sen 1,5–2 tuntia viikossa se päivitys, että niin kun sä joudut joka paikan käymään ihan manuaalisesti läpi, ja ei mitenkään keskustele meidän järjestelmien kautta, mutta mä näen silti, että on sen arvosta. Eli kun osatyökykyisiä käytetty aika, että he työllistyy, on niin pitkä, että jos mä nyt 1,5–2 tuntia viikossa uhraan siihen omaa työaikaa, niin aivan varmasti tuottaa takaisin. Mm. Sen. Ja itse kanssa on silleen, että mun tehtävä on palvella työnantajia, nämä kuitenkin kaikki on jollain tasolla mun työnantajia, tavallaan mä käyn heidän kanssa neuvottelut ja juttelen, ole kasvot sinne suuntaan, niin kyllähän mullakin on niin kuin halua sitten, että mä en käy vaan jauhaamassa siellä, vaan että mä oikeasti otan konkreettisesti työpaikkoja vastaan ja haluan myös tarjota heille ne parhaat osatyökykyiset, niin totta kai tämä on niin kuin se tapa, millä mä saan niitä osatyökykyisiä sinne ehdokkaiksi ja niin kuin siten myös niin kuin työnantajaan tyytyväinen. Että ei, mä päivitän tätä joka kerta varmaan sitten, kun jotain tapahtuu niin kuin tavallaan, että joskus nämä kestää täällä just tälle, että ne on kauan ja joskus tulee yhtäkkiä tosi paljon monta ja se vaihtelee. Mutta sitten meillä oli Petra Tuomisto, palu työelämähankkeesta vähän kertomassa ehkä sitä käyttäjänäkökulmaa tässä, että miten, mikä fiilis, oliko se Petra siellä nyt? Joo, olen täällä. Moikka vaan kaikille. Eli Petra Tuomisto, paluu työelämään -hankkeesta, ja ajattelin nyt kertoa ehkä sillai yhdistyksen näkökulmaa tässä vähän monipalvelukeskus Tsempin käyttäjistä, ketkä ollaan tätä melkein oikeastaan varmaan alusta asti silloin, kun te tämän lanseerasitte, niin heti kirjauduttiin tänne. Ja tosiaan, niin kuin Villekin jossain kohtaa sanoisi, niin on hyvin haastavaa niitä osa-aikaisten ja palkkatukipaikkoja sieltä Työmarkkinatorin kautta löytää, että se oli kyllä niin kuin selvästi semmoinen meidänkin tarve, että tämän tyyppisiä paikkoja olisi jossain listattuna, ettei meidän tarvitsisi joka ikistä erikseen ruveta kaivamaan.
Meillä yhdistyksessä tätä Trelloa aktiivisesti käyttää meidän hankkeen työntekijät ja sitten myös kuntouttavan työntekijät, ja kaikki on kyllä kokenut sen tarpeellisena. Muistaakseni ei nyt varmaan suoraan ole meiltä ehkä kukaan työllistynyt sitä kautta, mutta oikeastaan aina kun on sellaisia potentiaalisia töihin meneviä henkilöitä, niin kyllä täältä tarkistellaan ekana, että olisiko jotain semmoista sopivaa tarjolla. Sillä lailla itse tykkään käyttää, että olen tallentanut siis suosikkeihin tämän Trellon omalla koneella, niin löytyy helposti ja tosiaan kännykästäkin toimii kyllä nopeasti ja helposti, että ihan niin kuin sillä lailla helppo käyttää. Semmoiset, mitä ehkä, no nyt oli hyvä, kun sä Ville sanoit, että sä kerran viikossa sitä päivität, niin ehkä sitten semmoinen, että kun niissä on ne päivämäärät ja osa saattaa olla niin kuin moni kuukausia sitten, niin ehkä semmoinen, että jos sä joka tapauksessa ne käyt joka viikko läpi, niin voisihan sinne vaikka laittaa kommenttina, että päivitetty ja niin kuin päivämäärän, niin sitten olisi itsekin helppo tietää, että okei, että on niin kuin tsekattu ja varmasti on niin kuin vielä voimassa. Ja sitten ehkä käyttäjillä. Saanko tähän niin kommentoida? Eli tosiaan kun meillä on tämä urajärjestelmä, mistä mä haen nämä paikat, niin tosiaan jos siellä on niin kuin työnantajapuoli tsekannut, että se paikka on voimassa, niin mä laitan siihen päivityksen. Mutta koska osa näistä paikoista on hankala täyttää, niin ne voi olla tosiaan todella vanhojakin paikkoja, mutta joka viikko ne on tsekattu tosiaan, että ne on vielä haussa niin kuin meidän järjestelmässä, ja koska meillä on työnantajapuoli, kenen työtä tämä on, niin mä en niin kuin suoraan näille työnantajille lähde soittelemaan. Joo, niinpä. Mutta se on ehkä ihan hyvä vaan sillä just tietää, että sä niitä kuitenkin tsekkaat viikoittain, niin todennäköisesti ne on voimassa olevia. Ja mitäs muuta. Sitten varmaan ehkä käyttäjillä semmoinen, että on helpottaa, kun on Villen ja Katren numero suoraan puhelimessa tallennettuna, niin saa helposti soitettua. Että tosiaan itsekin olen tuonne noita kommentteja välillä jättänyt, ja niihin tietysti, kun ymmärrän kyllä, että niistä ei teillä niinku tule mitään ilmoitusta välttämättä, niin ehkä se helpoin olisi just, että soittaa suoraan teille, niin se asia sitten siitä selviää. Mitäs sitten muita semmoisia käyttökommentteja meillä oli? No just ehkä se, että onko ne ajankohtaisia, se oli semmoinen, mitä moni mietti. Ja sitten myös tietysti, että riippuu vähän, että minkä tyyppisiä asiakkaita itsellä sit on, että osa vaikuttaa semmoisilta niinku haasteellisilta paikoilta, että sitten ehkä itse jää välillä miettimään, että onko ne sitten, että kuinka paljon siellä kyseisessä paikassa pystytään ottamaan sit sitä osatyökykyisyyttä huomioon, mutta nekin on ehkä sellaisia asioita, että teillä soittamalla se varmasti niinku selviäisi. Ja mun mielestä se on ainakin nyt ollut tosi hieno edistys, että on mahdollisuus siihen työhön valmennukseen niinku siinä, kun kautta työllistää asiakkaan, niin se kyllä varmasti laskee sitä kynnystä. Mutta kaiken kaikkiaan hyvä ja helppokäyttöinen. Et ei meillä oikeastaan niinku yhdistyksen kannalta muita terveisiä ole. Ja varmaan se on esimerkiksi, jos ajattelet, että kaikilta aloilta ei ole tasaisesti työpaikkoja. Esimerkiksi on tosi vaikeaa saada, vaikka sanotaan, että meillä on paljon ehdokkaita Villen kanssa, jotka tekee toimistoavustajan tehtävä. Haluaisi jossain toimistolla olla semmoista vähän arkistoida. Niitä on niin vaikea saada, eikä ole tullut saaneeksi, eikä ne työnantajat. Että sen huomaa just se, että jos työnantajalla ei ole itse sellaista hirveätä tarvetta työllistää tyyli ketä vaan, että apua, että mä niinku tarvin niinku tavallaan tänne työntekijöitä, niin se on niin helposti sanotaan ei. Sama rakennusalalla, vaikka musta tuntuu mitä vaan mä yritän, niin ne niinku hylkää mut saman tien, siis ei edes halua tavata mua, mutta aina välillä mä sit koskettelen sinne, niinku koitan, että on, että totta kai meillä on helppo saada ravintola-alalle ja sote-alalle, koska se pula on niin huutava, että he ottaa sinne, mutta sen takia se on ehkä helpompaakin. Että eihän osatyökykyisen työllistäminen niin kuin yritykselle ole mikään helpponakki todellakaan. Se vaatii ihan hirveästi ja mä ymmärrän, miksi ne sanoo ei. Mutta esimerkiksi
tämä on, ehkä mä tiedän itse, että on varmasti se, että ei ole kaikilta aloilta, että jos olisi kaikilta aloilta, niin silloin varmaan löytyisi kaikille ehdokkaillekin paikka, mutta pikkuhiljaa kokeillaan, ja se, mitä olen huomannut työnantajissa, niin niin monella on nykypäivän niin kuin arvoissa se osatyökykyisten työllistäminen jollain tavalla, että halutaan olla yhteiskunnallisesti vastuullisia, niin sitä kautta voi päästä sinne ehkä saamaan jonkun yhden paikan tai jotain, mutta se on, ja sitten voi sanoa noista palkkatuki- ja työkokeilupaikoista, niin meillähän urajärjestelmässä on silleen, että jos joku virkailija sen ihmisen laittaa siihen paikkaan, niin hänen pitäisi poistaa se paikka sieltä urasta. Ja meillä on ainakin Varsinais-Suomessa, meillä on TE-toimistossa varmaan yli 200 virkailijaa, sitten on kuntakokeilus vielä jäätävä määrä virkailijoita, niin he ei välttämättä poista sitä. Niin sitten se voi jäädä meillekin tänne, kun Ville katsoo, että okei, se on vieläkin haussa. Niin se on semmoinen yksi haaste, mikä meillä on. Et meidän pitäisi ehkä kouluttaa henkilöstöä muistamaan sen, että jos sä laitat jonkun poista se paikka tai tarkista, että onko se meillä haussa. Niin kuin tällainen. Et se on semmoinen yksi haaste, mutta koitetaan kehittää sitten. Joo, kaksi vuotta tätä tehty ja nyt ollaan ehkä raamit rakennettu ja jatkossa hiotaan koko ajan tätä, että miten tulisi käyttäjäystävällisempi ja miten saataisiin enemmän paikkoja niin mutta että tässä vaiheessa ollaan nyt ja esitellään tätä, että miten ja jos on jotain kommentteja, niin ihan ehdottomasti, että miten voitaisiin parantaa. Joo, ja otetaan tosi paljon, tosi mielellään kaikki ehdotuksia vastaan, koska tämä on vaan nyt toisaalta niin kuin mun ja Villen järjellä tehty. Sitten me haluttaisiin, kiitos Petra oikein paljon kommenteista. Ja meillä on 10 minuuttia taukoon, niin me ehditään tämä palvelumanuaali vielä käydä sitten läpi ennen taukoa. Jos me saataisiin sen tuossa, kun nyt piti sanoa, että stoppi, kun se Trello-asia on ohi vai otetaan tämä palvelumanuaali vielä, kun tämä on Trellossa, niin varmaan tähän näin vielä. Mutta sitten tosiaan meillä oli toinen asia, oli se, että jotenkin törmässä aina, kun jutteli kollegojen kanssa, että mistä haetaan tietoa varsinaisesti, mistä hakee ammattilaiset tietoa, ja jokainen vastaa Googlesta, ja ainakin meistä se oli jotenkin todella kauheeta, että kaikki käyttää Googlea, vaikka Google on hyvä ja kaikkea, mutta onhan se nyt ihan hullua, että kukaan ei palvele niin kuin ammattilaisia, täytyisihän me joku paikka olla, mistä tavallaan tällaista tietoa saisi, ja voisi itse käyttää, että hei, mitä meillä on meneillä, sama hankkeet, ne hukkuu. Mitä kaikkia hankkeita, ne tulee ja menee ja häviää, ja niin kuin, että tavallaan jostakin pitäisi saada tieto. Ja sitten me jotenkin mietittiin, että no meillähän on tosi hyvin toimivaa tämä Varsinais-Suomen työkykyverkosto, että se olisi niin kuin aika helppo kokeilla, että saataisiko me sillä toimimaan tämmöinen palvelumanuaali samalla, mutta sitten samalla mietittiin sitä, että se ei voi olla sellainen, jota minä ja Ville päivitetään, vaan se pitäisi sitten olla niin kuin Varsinais-Suomen kaikkien palveluntuottajien yhteinen vastuualue, jossa jokainen päivittää itse omat juttunsa ja poistaa ne sieltä, koska sitten se kaatuu aina siihen, että kuka sitä päivittää, mutta jos jokainen niin kuin jos sä haluat, että sun yhdistykseen tulee työkokeilijat, jos sä haluat, että nuoret löytää sun toiminnan, niin kyllä luulisi, että siellä on sit haluaa myös päivittää se sinne tänne. Ja tämä on kuitenkin ainut, mikä meillä on. Haluatko sä joka sanoa Ville tästä vielä? Joo, eli ihan niin kuin omassa työssäkin. Mä oon Salosta, joka on ei nyt kaukana, reilu 50 kilometriä Turusta. Mä toimin Salo-alueella ennen kuin mä tulin tähän tehtävään. Monialaisessa yhteistyössä tunsin kaikki tahot, ketkä toimii tällä Salon alueella. Mutta sitten mulle tuli tämmöinen tehtävä, joka on koko Varsinais-Suomen alueella. Mä ensimmäinen vuosi, niin mä tutustuin eri tahoihin tosi kovin, mutta et mulla ei ollut mitään, että mulla ei ollut edes ajatusta, että mitkä tahot järjestää tämmöisiä, mitä kautta tulee hankkeita. Ja tavallaan niin kuin omakohtaisesta kokemuksesta niin kuin tämmöinen on, että mihinkä mä voisin mennä yhteen paikkaan ja katsoa, että mulla olisi tämmöinen asiakas, että olisiko sillä joku hanke vaikka, joka voisi auttaa sitä. No, onko nuorille suunnattuja palveluita, minkälaisia?
niin ehkä niin kuin semmoisesta selvästä tarpeesta, minkä itse koin tuossa 21 vuoden aikana, ihan uusi Turun seudun tapahtumissa. Et Katre oli onneksi työparina, että hän on pitkään toiminut siellä Turun seudulla, mutta mulle nämä kaikki hankkeet, kaikki yhteistyötahot oli aika uusia. Niin, että nyt jos tulee joku uusi, menisi tänne, löytäisi ne, että niin, ja sitten se hanke saisi vaikka asiakkaita paljon helpommin. Hyvää markkinointia. Et meillä on kuitenkin yli 300 jäsentä tässä verkostossa. Jos puoletkin käyttää tätä, niin sieltä voi aika monta asiakasohjausta tulla. Ja me lähdettiin niin kuin ehkä tätä rakentamaan silleen vai aihekohtaisesti. En mä tiedä, onko sekään oikein. Voi olla, että joskus olisi aluekohtaisesti, mutta jotenkin niin kuin ehkä näin. Ja sitten on aakkosjärjestyksessä. Ja sitten tavallaan, jos nyt ajatellaan vaikka tässä on vaikka velkaantumisesta, niin meillä on täällä sitten tämmöinen luotu Varsinais-Suomen kehitetty tämmöinen pata, missä esimerkiksi niin kuin nähdään, että miten niin kuin velkaantuneen ihmisen pystyy hakemaan ja mistä se hakee niin kuin tavallaan tietoa. Niin tavallaan niin kuin tänne TE-toimistojutut me ollaan tietty itse päivitetty, mitä verkostoja meillä on. Sitten täällä on esimerkiksi, mä voisin nyt jonkun näyttää vaikka tässä, Palovalmennusyhdistys on nuorisotakuutalon tänne tuonut itse. Että tavallaan sitten, kun joku palvelee vaikka nuorta, miettii, että mitä meillä on avointa toimintaa, mitä on olemassa, niin sitten ne löytyisi täältä. Nyt tietty hyvinvointialue tekee tosi paljon tämmöistä viivästystä, että meidän täytyy vähän odottaa, että miten esimerkiksi nämä kaikki työttömien terveystarkastukset sun muuta niin kuin toimii tällä alueella ja näin, mutta Tämä ei ole kauan ollut voimassa. Me toivotaan, että jossakin vaiheessa kaikki käyttäisivät sitä, niin näin sitten myös niin kuin ammattilaiset löytäisivät niin kuin toisensa. Ne on niin kuin samalla alustalla, samalla tunnuksella, mutta ne on kuitenkin sitten, että me ollaan laitettu tänne Trello, missä on työpaikat, niin täällä on Varsinais-Suomen palvelumanuaali ja sieltä pääsee klikkaamaan, niin sitten se tulee. Ja monilla on molemmat niin kuin pistetty sinne. Ja me ollaan tosiaan lanseerattu tämä vasta viime syksynä ja oletetaan, että tässä tulee yhtä suosittu kuin tuosta osatyökykyisten Match-alustasta, joka on sitten paljon kauemmin toiminut ja meidän tehtävä on nyt markkinoida, että me saadaan tuo palvelumanuaali sitten kaikkien tietoon Varsinais-Suomessa niin yhteistyötahojen. Joo. Ja sitten tämä loppuu vielä nopeasti, niin kerron tästä vielä, että meillä on niin kuin, joskus meillä karkaa tämä osatyökykyisyys, joskus on myös niin kuin ajatellaan sille vähän suuremmin, että tavallaan, että jos jollain ihmisellä on joku este työllistymiseen, ei se ole osatyökykyinen, mutta siinä on jotain mutkia kuitenkin matkassa, miten hänen työllistymisen kanssa menee, niin sitten me välillä on tämmöisiä projekteja, sitten autetaan ihmisiä, jotka on vähän erikoiskohderyhmää, esimerkiksi urheilijat. Ei he ole osatyökykyisiä, mutta heillä on aamutreenit, päivätreenit, ei he pysty yhtään sitoutumaan samalla tavalla, pystyvät tekemään osa-aikatyötä ja työnantajalta vaatii aika paljon, niin sitten välillä vähän tehdään tällaisiakin erilaisuuksia. Mutta joo, tämä oli nyt Trellon osalta ja tästä meidän osuus, oliko siellä jotain kysymyksiä nyt? Joo, ja nyt voi tuon tallennuksen keskeyttää. Kiitos, mä laitan täältä tallennuksen nyt.